Voi perse, miten kävi kuoma. Oho. Lumipaino kassan koko paskas. Niin. Ei oo nimittäin ihan mikään halpa. Ihan halpa tämä. Eihän se oo. Tämä homma. Aivan uusi kuoma. Mitähän tän sopi tuota? Eihän se millään oikki. Kyllä lumi teki tuhoja. Lumi teki enkeli eteen. Niin, tämmönen. No annanko tämän jolla tuota kuuma ilman puhaltimella puhaltaa ja hakkon vaan toiselta puolelta, vai mitenkä tuon? Sitähän sitä voisi yrittää. Mutta tarvitse palasta leikata irti sitä ja uutta niitä. Niin. Toisaalta jos sitä ottaa kokonaan kylästä palasen irti, niin voi pitkiä lankkuja kulettaa sillä tavalla, että ne töröttää tuosta läpi. Että... niin. Ei niin, tuota... jotakin positiivista. Niin. Niin, poikittaa voi katsoa. Jos vielä toiselle puolelle tekee reiä, niin voi sitten niinku poikittaa niin. Kulettaa. Tätä minä vähän arvelin. Niin. Semmonen sinä ottaisi. Joo. Voi helvetti. Mikähän tähän olisi oikeasti neuvot? Nyt olisi hyvät neuvot. Nyt olisi ne hyvät neuvot kallit. Kyllä. Te nyt niin kuin saa neuvot. Niin. Mielellään, kiitos. Mm. Tuostahan tuo on lussahtanut tuosta. Niin. Eniten paino. Niin on. Sitähän voisi kyllä kokeilla sillä kummailuvapuhaltimella vähän lämmäyttä. Toholla. Niin tuolla. Nyt tullaan koko kuva. Sulatetta uudelleen. Niin. Valetta muottis. Enpä olisi muuten silleen tullut mielenkään, että tuo lumi painaa. No joo, eipä olisi kyllä uskonut, että se nuntut. Vaikka kyllähän se nyt näin jälkeenpäin ajateltiin tietysti. Niin, niin kyllä se puolitoista metriä räntälunta painaa tietysti. Painaahan se kyllä. Hmm. No, ei siinä auta mikään. Niin, se on kärsittävä. Se on yritettävä joten ellettämä. Niin... kärsittävä kalustotappuja. Niin, kyllä. Näitä aina tullut. Kyllä. Tuo pitää saada irti tuosta kokeilla jeepille. V8 Powerilla. V8 Power. No niin. Jyrähtäkö V8 tulille? Oho! Niitä vain jyrähti. Eikä tehnyt tiukkokka. Kokkellahan eiköhän kärri sua kyyttiin kohta. Niin jotta eiköhän kärri sua kohta kyyttiin. Anna tulla, joo, pitää siirrä puoli metriä tuonne oikealle. Hyvä, nyt takaisin tuota, niin nyt käännä renkaat linkku sille. Pakita vaan. Hyvä. Nyt pääse männöä sit. Sehän lähti, ei tiennyt mitään. Tää käyttökelponenhan se kyllä vielä on, mutta tuota... niin. Ei kai sitä auta kuin kokke. Ei se tietysti noin pienellä lämmittämisellä maha. Tai mistä sitä kyllä ikinä tietää? Siitähän se leviää. Niin, ei se kokkelematta se ei se levi ainakaan. Siinä kun se saisi pysymään, niin...
Tässä onhan niin saatanan kuumaksi tietysti tuet. Vaikka kylmähän se on silloin niin ollut, kun se on tuota tuohon asentot on vientynyt. Entäs jos tuosta hi? Entäs jos tätäkin, kato? Onhan tuo vähän, ei tuo niin pahasti oo ennen. Jos se näihin yhteisvaikutukset, jos sitä saisi tuota... Eikö tuo lie? No vaan. Kesällähän se tietysti voisi olla parasta. Mä tain... Oho. Ei se tuosta. Niin se vienttää sitä niin monesta paikkoja. Se on aivan lukmalla koko ajan. Niin. Pitäisikö tätä taas uudestaan? Okay. Pyssykö se yhtä? Hei, se vaan pyssyy nyt suurin piirin. Kato, se muuten jää. No se vähän ainakin jää. Oikein se vähän. No. Jospa se pikkuhiljaa. Tästähän vielä saadaan käyttökelpoinen työkalu. Laittako mut mua? Hei, kato niin, vittu, mä näen tuossa kohta läpi tuossa. Otahan irti sitten, kato. Joo, kato vähän tuossa jo. Ihan pikkusen sulahti, saatana. Mutta on se nyt enempi. On se nyt enempi tuota suorassa kuin mitä se oli. Kyllä se kuulostaa hyvälle tuo, kun se höpöttää tuo kasi tuossa tuo pakoputken pää. Niin, onhan se väikäsi aina väikäsi. Oon. Eikö oo hyvä? On! Jumalauta, onko uusi? Parempi niin, oikeesti. Ei tarvitse, hei, rakennetaan tuohon tommonen pukki, niin se on kun aina seisoo siinä, niin se on silloin niin, suorassa. Pitää ajaa vaan takaisin se aina siinä. Niin. Tuo heiluu tuo jarruputki, kato tuolla niin, takaa. Niinhän tuo heiluu. Auttaiskohan se, jos sille nyt antais vähän lämpö? Joo, se vois olla yksi. Vois olla yksi vaihtoehto. Niin. Mutta se olisi aika lähellä semmosessa normaalisessa asemassa. Niin. Siinä on noita mutkia, mutta tuota... Ne ehkä vain pitää hyväksy. Se voi olla tässä vaiheessa aina paikka. Ei kun uusi kuomuhan se on ostettava. Niin, no joo.
Ja tuota, kaatopaikalle vietävä tämä ja maksettava vielä 50. Kyllä. No ei arvois ruppeisit tuommoista kuomua jollekin myymään, tai tämmöstä kärri. Niin. Voit vaan kuvitella mikä nillitys se olis. Joo, en edes halunnut kuvitella painajaisissa. Tuossa on naarmu. Tuolla on likaa. Vittu mitä. Nyt tippuu jo tohi toin. Mutta kyllä se jo nyt näyttää niinku enempi semmoselta. Tuosko se irtosta? Kyrpä tuosta. Ei sitä kohta huomokka kuule tuota, että sille on käynyt haaveri. Tuossa on niinku, tästä on niinku sisäänpäin ja tästä pullottaa. Joo, vielä. Joo, kyllä se on vähän sitä lämmitetty. Niin. Painastujalla. Tietysti tuota, siihen pistäs lankun kahta puolta ja ruuvilla niin, läpi. Kyllä, kyllä. Silloinhan se oikeksi. Kyllä vain. Ei sitä ennen muuten paljon. Tässä se patti on kyllä tällä puolella. On. Että mutta kun onko se ominainen? Ei oo. Tullut molemmille puolille samalla. Se on tullut vähän tällekin puolelle. Joo. On se vähän pullolla. Eipä sinne mitään. Kohta on kärrikorja. Niin. Ei sitä kyllä ennen paljon. Ei sitä ennen erota. Käytännössä ei hirveästi huomaa. Ja sehän se on tosiaan pian asia, että se käytön kannalta, että on tuota niin ok. Vaikka tietysti harmittaa, kun uusi kärri on melkein. Tai uusi kärri ja uusi kuomu. Niin. Tai eipä se niin ole. Vai onko meillä muutkaan vehket ihan viimeisen päälle? Ei oo kyllä niin. Eihän ne oo. Eiköhän tämän kanssa pysty elämään. Kyllä se nyt varmaan joo. Sopihan tuota kesällä vielä lisää tuota. Niin. Sipistelle.